meidän brändilupaus on, jotta kaupassa olisi kiva käydä, niin sitten me mietitään myös niin, että jotta kaupassa olisi kiva olla töissä. No Keskohan on valittu 4 kertaa maailman vastuullisemmaksi kaupana yritykseksi ja me ollaan siitä kyllä ihan mielettömän ylpeitä. Se näkyy meillä ehkä tekemisessä silleen, että se ohjaa meidän kaikkien tekemistä toimintaperiaatteiden kautta. Liittyy paljon meidän tuotteisiin, mutta liittyy myös henkilöstöpolitiikkaan esimerkiksi. Meillä on sellaisia tyyppejä töissä, että siis laidasta laitaan. Ihan mahtavia persoonia. Tärkeintä meillä on asiakaspalvelu. Ei me katsota ihmisen lähtökohtia siitä, että mitä hän on ehkä opiskellut tai muuta, koska työn oppii tekemällä. Jos joku asiakas tulee vähän huonolla tuulella kauppaan ja sitten sä saat omalla positiivisella asenteella sen ihmisen päivän kääntyy hyväksi, niin se on mun mielestä aika siisti fiilis. Ehdottomasti mun lempparipuuhaa tuolla on lelun järjestely ja hyllykuvien tekeminen. Mä tykkään, että kaikki on tip-top ja järjestyksessä, niin siitä mä tykkään. Harrastusten suhteen ollaan oltu tosi ymmärtäväisiä, että mulle itselle musiikki on tosi tärkeä ja se on sitten välillä vaatinut aikaa, niin on myös niitä toiveita kuunneltu. Musta on tullut asiakaspalvelupäällikkö oikeastaan Kositi Market-ketjun päällikkövalmennuksen kautta. Mä oon aloittanut alun perin ketjussa kassamyyjänä jouluapulaisena ja siitä mä jäin koulun ohella opiskelijana tekemään osa-aikaisena töitä. Ja jossain kohtaa mä alkoi sitten kiinnostamaan enemmän esimiestyö ja sain siihen tosi paljon tukea omalta esimieheltä. Ja sitä kautta sitten päädyin hakemaan päällikkövalmennukseen. Olin siellä 9 kuukautta ja sen jälkeen työllistyin oikeastaan aika nopeasti omaan taloon ja omiin työtehtäviin. No, mun työ on oikeastaan tosi monimuotoista, eli päiväkohtaisesti vaihtelee tosi paljon mun työtehtävät. Et joskus se on ihan puhtaasti sitä, että mä oon arjessa mukana ja teen niitä myymällä töitä, niin kuin kaikki mun kassamyyjät. Ja sitten osa päivistä koostuu siitä, että mä oon toimistolla ja teen työvuoroja ja vastaan asiakaspalautteisiin ja kaikkea tämmöistä juoksevaa ja henkilöstöjohtamiseen liittyvää.